reacciones. Venga, tranquila. Enää mä etsin näiden turvatarkastuksille tämän revistä, mutta se näin. Miten mä nyt oon tehnyt päästä? Niin, no joo, saattais nyt muutama ollut törkkänä olla siellä. Mä olisin kyllä käynyt tempasemassa ennen turvatarkastusta. Että... Me kuullaan aika paljon huonoja selityksiä päivän mittaan. No mutta tää on totuus. Mitä mä oon mukaan tehnyt? Meidän täytyy tutkia saadut vihjeet ja henkilöt, joihin ne kohdistuu. Mitkä helvetin vihjeet? Sinun ottaisin pikkusen rautallisemmin, että haluat pahentaa tätä tilannetta. Se kumma, että ihminen saa matkustaa edes vapaasti. Uskaltaisiko tässä lähteä pikkuhiljaa lenkille? Kävelykin sujuu jo. Ehkä. Mikä se oikein lyppii? Ärsyttävä, kun tietää, että jotain hämärää on meneillään. Mistä sä oikein puhut? Et kaipaa Mariannasta. Ei, tämä on toinen juttu. Mikä? Mä en halua juorata. Mä hoidan sen. Sori nyt vaan, mut kuuluuko se sulle? Oli kyse Mariannasta tai jostain ihan muusta? No sen verran, että mun on pakko jotain tehdä. No, jos sä tuut siitä paremmalle tuulelle. Aloitaan. Tää on Mikko. No? Sillä sen siskolla on sama nimi kuin sen työpaikalla. Ai jaa. No mä ajattelin, että on ihan kiva nimi. Hölme. No joo, kyllä mä tajusin. Silloinkohan se vauva syntyi? No menee siihen vielä vähän aikaa. Mistä te puhutte? Oliver haluaisi, että se vauva olisi täällä. Sairaan tylsää ootta. Niin, mustakin. Mutta tässä ei mitään ole muu kohdeltella vaan. Hauska nähdä, että minkälainen kaveri sieltä tulee. Nämä kaksi leijari on niin tämmösiä. Onneksi se vauva ei olekaan mun serkku niin kuin te kaksi suunnitte. Tykkää myös varmaan ihan sikana. Ja me tykätään siitä. Ja noin. Se tekis. Tähän olla. Talo tarjoaa. Kiitos. Ole hyvä. Taas me tavataan. Kiitos vaan, mutta mä olen ihan tarpeeksi saanut jo tikareita selkään. Säkin olisit varmasti tehnyt mitä vaan, ettei menetä miestäsi. En sentään ihan mitä vaan. Esimerkiksi en olisi teeskennellyt olevani joku toinen. Niin mä vähän ajattelinkin, että susta ei ole todellista vastusta. Ja mitä voisi ollakaan? Mä olen kuitenkin se, jota Gunnar todella rakastaa. Joo. Okei. Tehdään näin. Kiitos. Asia on meidän puolesta selvä. Saatte anteeksi, kun nostatte mulle uuden lipun ennen seuraavalle lennolle. Sä lähdet nyt poliisiasemalle tarkempiin kuulusteluihin. Mitä helvettiä? Mitä ikinä sä ootkin tehnyt, niin taisit jäädä kiinni. Onks tää mun? Joo. Voi, missä vaiheessa sä kasvat noin isoksi?